No niin, hyvää huomenta. Laitoinko mä nyt tämän muuteelle? Onko tämä? Kuuluu ääntä? Hyvä, jes. Rautaisia ammattilaisia täällä Pasilassa aamulla. Tervehdys, täällä on seurananne Katti Schrödinger sekä... Vattuvimma, hei, hei. Eli Katti ja Mäyrä näin tuttavallisemmin. Kyllä, eläinkuntaan kuulumme vahvasti. Ja tänään katsellaan tosiaan Kallio Rolling Rainbow vastaan Riverdale Rollers-peliä. Just tsekkasin tuossa aiemmin, että nämä joukkueet ovat viimeksi tavanneet vuonna 2016, jolloin Riverdale pelasi Kallion C-joukkue Piritorin S:iä vastaan. Eli nyt on pitkästä aikaa tällainen matchi täällä Pasilan radoilla. Jees, jännä nähdä, mitä niin kuin käy. Luetaanpa nytten heti alkuun nämä rosterit, jos katsoo. Joo, eli Kalliolta on tänään pelaamassa numero 11 R-Wings, 166 Fifi, 1910 Vänskä, 2 Osola, 23 Mad Rush, 24 Tex Killer, 27 J. Karpov, 301 Minna, 420 Go Go Kake, 516 Pyörre, 666 Antikrista, 7 Cecil, 722 Lilleri, 95 Pirate ja 97 Outilas. Yes. Ja Riverdalella on puolestaan tänään radalla numero 11 Raisu Pepe, 14 Mepa, 294 Bane, joka on myös joukkojen kapteeni, 33 Ojala, 37 Red Arrow, numero 5 Revenga, tai Revenja, pahoittelemme lausuntaa, 666 J. Allu, 742 Varma Ansa, 77 Korhonen, 850 Häivälä, 88 Party McFly, 89 Upsi Loula ja 9000 Daisuki. Ja Kalliolla on penkillä tänään Riina, Lenka ja Talvi. Ja sitten Riverdalen puolelta löytyy Hamari ja Rouva A. Jes, ja nyt ollaankin enää sekuntien päässä siitä, kun peli alkaa. Huh, jännittää. Niin, näyttää siltä, että ekaan jamiin lähtee Kallion puolelta jammaamaan 2-3 Mad Rush ja Riverdaleilta kapteeni Bane. Tiivis lähtö. No, sieltä niin. Vahva lähtö Riverdaleiltä, joka nappasi liidin heti ensimmäisen... Paitsi, että tulikin... Nappasikin boksireissun itselleen. Eli ensimmäinen liidi menee Kallion Mad Rushille. Ja pelin ensimmäinen ylivoimajami saatiinkin pelin ekassa jamissa. Kallio lähtee sieltä joukolla hyökkäämään ensin sisäreunasta, mutta sille ei vielä päästy läpi. Mutta katsotaan, uusi yritys ja sieltä Mad Rush vilahtaa insideista. Ensimmäiset 4 pistettä tässä pelissä. Bane palaa jo takaisin radalle. Ja ensimmäinen power jammi siis tulee päätökseen. Toiset 4 pistettä Kalliolle. Kalliolla siellä vielä J. Karpov ja Fifi de Lintu. Pitelee jammeria vahvasti, mutta oman pivotin hyökkäyksellä Bane pääsee läpi. Kallio päättää jatkaa. Komea lento kalliojammera tuonne radan sisälle, mutta siitä saakin Riverdalen blokkeri sitten rangaistuksen itselleen ja siirtyy penaltiboksiin. Kallio sai Bainin kiinni ja siirtyi takapakkaan. Hyvät seinät molemmilla joukkueilla. Pakka ehti hajota siinä, mutta nopeasti saatiin takaisin kasaan ja jami loppuu siihen.
Mikäs meillä on lopullinen pistetilanne? Riverdale sai 4 pistettä tästä ekasta jamista ja Kallio Rolling Rainbow 12. Ja Kallio pääsee aloittamaan pienellä blokkeriylivoimalla. Ja seuraavat jammerit on numero 11 Raisu Pepe Riverdalella ja 97 Outilas Kalliolta. Siellä on aikamoinen mähinä radalla ja Riverdalen blokkeri pääsee tuolta rangaistusaitiosta takaisin peliin, eli nyt ollaan taas tasavahvoilla joukkueilla liikenteessä. Tehokasta hyökkäystä edessä. Kallion pivotti sai pakan hajottamisesta itselleen äsken rangaistuksen ja siirtyy penaltiboksiin, mutta samaan aikaan Outilas ottaa liidin Kalliolle. 3-0-1 Minna pitelee Riverdalen jammeria, mutta teki ilmeisesti jotain tuhmaa, koska joutuu nytten boksiin. Ja Kalliolla on kaksi blokkeria boksissa. Riverdale jammeri tulee ensimmäiselle pistekierrokselle siellä. Ja Kallion jäljellä olevat kaksi blokkeria siellä aika hyvin pitelee, ettei ihan lentämällä mennyt ainakaan läpi pakasta, mutta melko nopeasti kuitenkin seuraavalle pistekierrokselle, eli sieltä 4 pistettä Riverdale Rollers. Outilas pääsi läpi, eli 4 pistettä hänellekin. Kallio päättää vielä jatkaa, että saa kaikki 4 blokkeria radalle. Siellä ehti ehkä noin 10 sekuntia olla rangaistusaitio tyhjänä, mutta Kallion pelaaja 301 Minna sinne siirtyy taas jostakin rikkeestä. Molemmilla joukkueilla on hyvät seinät. Outi nappasi sieltä 4 pistettä hienosti. Ja me päättyy tilanteeseen, jossa molemmilla joukkueilla on yksi blokkeri boksissa. Ja pistetilanne tällä hetkellä Riverdale Rollers 11, Kallio Rolling Rainbow 8. Eli ero ei ole vielä mitään. Ei. Uudessa jamissa Kalliolta jammaa 95 Pirate Riverdale Rollersilta 37 Red Arrow. Ja näin liidin nappasi Pirate 95 Kalliolta, mutta Riverdale oli todella näppärä Starpassi. Pirate suorastaan luistelee läpi pakasta tässä pistekierroksella ja nyt on Riverdale saa viimeisen blokkerinsa takaisin myöskin rangaistusaitiosta. On taas selkeästi erottu etu- ja takapakka toisistaan. Sitä ollaan nyt nähty näissä pari sekassa jamissa, että ei ehkä hirveästi semmoista tiukkaa rypästä molemmista joukkueista, vaan aika selkeät etu- ja takaseinät. Nyt Kallion pivotti 27, J. Karpov meni boksiin. Ja Riverdalen jammeri, joka on tällä hetkellä Upsi Loula, joutui boksiin, eli Kalliolla on ylivoimatilanne. Oli. Oli hieno hyökkäys tuossa lopussa. Joo. Ja Kallio päättää koolata jättäen Riverdalen jammerin boksiin, eli saa ylivoimalähdön. Ilmeisesti jotain 16 sekkaa olisiko Riverdalen jammerilla vielä istuttavana, että aika lyhyt aika. Kalliolta lähtee jammeriksi tähän ylivoimajamiin numerolla 7 Cecil.
Riverdale jammeri seisoo jo boksissa. Ja liidi on vielä myöntämättä. Mutta Kalliolle se sieltä napsatti. Riverdalen blokkeri 1-4 sai rangaistuksen. Ja Kallion blokkerit siellä J. Karpov ja Vänskä hyvin pitelee Riverdalen jammeria ja löivät hänet äsken ulos radalta. Ja siellä käsi hamuaa jammeripipoa, eli olisiko Star Passin tai Star Stashin yritystä siellä Riverdalella tällä hetkellä menossa. Mutta aika kaukana on oma pivotti nyt kyllä jammerista tällä hetkellä. Noi viime metreillä joutui Kallionämäri ulos. Kallion strategiana näyttäisi olevan pelata pitkää. Riverdalen pivottiista jammeriksi muuttunut Bane siellä taistelee takapakassa. Ja samoin Cecil edessä joutuu nyt ja joo, molempia kovasti kierrätetään tässä. Kallio jammeri joutui boksiin. Eli nyt on Riverdalella ylivoima jami ja tätä jatketaan nyt sitten enää 8 sekuntia jamin loppuun, kun ei ole enää liidiä. Ja Riverdale saa sitten myös aloittaa seuraavan jamin ylivoimatilanteesta. Ja pistetilanne tällä hetkellä Kallio Rolling Rainbow 40, Riverdale Rollers 22. Ja vähän on Kallio ottanut pientä kaulaa sinne, mutta siihen nähden, että ollaan nelosjamissa, niin mitä tahansa kuin kyllä. Kyllä, tämä on roller derbyä. Ja Riverdale laittaa ylivoimalähtöön numeron 11, Raisu Pepe. Sille. Ja sieltä napsahti liidi todella nätisti Riverdalelle. Kallionämäri seisoo boksissa. Ja pääsee nyt radalle, silloin seinä ei ole valmiina odottamassa. Hienoa jalkatyöskentelyä. Kyllä, 4 pistettä siltä kierrokselta. Saapuu toiselle pistekierrokselle pakkaan samalla, kun Kalliojammeri vielä on initial passillä siellä, mutta noin just nyt sieltä pääsi ulos pakasta. Ja sieltä Riverdale keräsi vielä viimeiset pisteet, mutta koolasi hyvissä ajoin ennen kuin Kallionämäri tuli sitten pakkaan. Ja todella hyvä jami Riverdalelle. Kyllä. Tähän sitten jami numero 6 lähdetään tyhjällä boksilla. Kalliolta jammaamassa 97 Outilas ja Riverdaleltä 37 Red Arrow. Sieltä tuli lentävä lähtö. Näyttää siltä, että liidin nappasi Kallion Outilas, mutta hän joutui takaisin pakan taakse. Eli sieltä on nyt Riverdalen jammeri tulossa pistekierrokselle. Mutta Kallio koolaa just ennen kuin hän ehtii takaisin pakkaan tekemään pisteitä. Todella hyvä uloslyönti Riverdale. En valitettavasti muista, kuka heidän blokkereista joo, oli. En ehtinyt nähdä, kun tapahtui niin nopeasti. Hieno pelastus. Kallio ottaa siellä team timeouttia tällä hetkellä. Joo, ehkä tällaisena alkutuumauksena, niin aikamoista, aika niin kuin penalti rikasta, sanotaanko tälleen joo, positiivisen kautta. Että se on rikkautta käydä boksissa niin paljon, mutta että
että ehkä sellaista niin kuin hyvin vauhdikasta peliä on ollut tämä. Kyllä. Jos pitäisi arvailla, että minkä takia Kallio tämän timeoutin otti, niin voisi olla just semmoisen pelin rauhoittamiseen ehkä tässä vaiheessa. Jep. Pitäisikö tässä nyt timeoutilla meidän vilkaista, että keitäs meillä on siellä toimitsijapuolella? Eli tässä pelissä meillä on päätuomarina Karma. Sitten sieltä löytyy Inside Backreffinä Pyry. Seuraa Jami alkaa kohta, mutta käydään nopeasti läpi vielä, että Jammereffinä Mika ja Querica. OPRinä Joonas Laitio, God Mode ja Kujalla. Kiitos teille. Ja käydään sitten seuraavan sopivan tauon aikana myös NSO:t läpi. Seuraava Jami Kalliolta jammeriksi 2-3 Mad Rush ja Riverdale Rollersilta kapteeni Bane. Eli 2-9-4. Sieltä ulkoa voimakkaasti Bane lähti tulemaan, mutta liidi tulee kuitenkin Mad Rushille. Bainilla on hattu kädessä, eli Star Stash ja Star Passia ollaan ehkä havittelemassa vielä tässä. Riverdaleiltä lähti blokkeri 77 boksiin. Näytti olevan jonkunnäköinen direction-rangaistus siellä. Ja nyt Kallio pelaa taas pitkää. Kierrättää Bainin tonne pakan taakse. Aika hyvää seinätyöskentelyä taas molemmilta joukkueilta. Mutta kärsivällisellä työskentelyllä Mad Rush sieltä itselleen 4 pistettä nappaa. Bane oli jo, näytti siltä, että pääseekö kohta tuolta pakan ulkopuolelta kiertämään, mutta niin vaan Kallion seinä vielä nappasi sieltä kiinni. Ja siellä nyt otti sit kuitenkin. Pääsi sieltä seuraavalle pistekierrokselle. Pysyykö Kallion? Kallio jatkaa samalla pitkän jämien strategialla näköjään. J. Karpov 27 sieltä taidokkaasti löi Bainin ulos taas. Kyllä. Täällä on kyllä kierrätyksen. Kierrätystä harrastetaan runsaasti kyllä, tässä pelissä todellakin. Kyllä, niin tämä on kestävää derbyä. Joo, kyllä. Hienoa seinätyöskentelyä edessä Riverdalella pitelivät mallikkaasti Mad Rushia, mutta lopulta sieltä päästiin läpi. Nyt on Kallion pyörre blokkeri menee boksiin ja samoin Riverdalen pivotti vielä tässä juuri jammin päättyessä. Kutkuttava pistetilalle 38 Riverdalella, 48 Kalliolla. Joo, tiukka tosi tiukkaa peli. Ollut. Seuraavassa jamissa jammaa Riverdaleiltä 11 Raisu Pepe ja Kalliolta 7 Cecil. Ja tosiaan 3 blokkerilla lähtee kumpikin joukkojen liikenteeseen. Siinä oli pientä jammer on jammer. Jammer on jammer action. Jep. Raisu Pepe kävi vähän näpäyttämässä Cecilia, mutta tällä hetkellä Kallion seinä pitelee takana todella tosi mallikkaasti. Tiukka. Ja edessä. Edessä on tämmönen oikea pystypainihetki. Kyllä. Cecilillä sekä Riverdalen blokkerilla. Viimeiset metrit sieltä. Out of play menee etupakka Cecilin työntäessä ja hän pääsee sieltä nappaamaan itselleen liidin. Riverdale tekee Star Passin, eli pivot Mepa 14 on nyt sitten uusi jammerimme. Nyt on tällaisesta pienestä kaauksesta tiensä puski läpi Cecil. Ja heti perään sitten pääsi myöskin Riverdalen uusi jammeri. Ja Kallio siellä valmistelee pientä hyökkäystä näköjään. Pisteiden keruuta varten, katsotaan miten käy. Tuliko kooli ennen kuin Riverdale ehti pakkaan? Niin, näytti hiukan sieltä. 1 piste molemmille joukkueille. Jep.
Eli tuosta ja mistä tuli 5 pistettä Kalliolle ja 1 Riverdalelle. Ja sitten seuraavaan jamiin lähtee Kalliolta numero 95 Pirate ja onko se 37 eli Red Arrow? Kyllä. Siellä Pirate etupakassa puskee Riverdalen seinää tällä hetkellä aika tommoista eläväistä meininkiä. Mutta valitettavasti tuli siellä Katti sisälinjasta, eli Riverdalen Power Jamiin. Ja Riverdalen jammeri otti hatun pois, eli tästä jamista ei tulla liidiä enää myöntämään. Ja taitaakin olla Star Pass. Joo, Star Pass on tapahtunut siellä Riverdalen puolella, eli Pivot Mepa jammaa nyt sitten loppujamin. Riverdale hyökkää kiertämään sieltä Kallion blokkeria takaseinään. Siinä oli hyvää hyökkäystä 8-5-0 häivälältä. Eli 4 pistettä tähän mennessä ja nyt Kallion jammeri pääsee myös takaisin radalle. Hän on siis vielä initial passillä käsittääkseni. Ja nyt on initial pass Kallioltakin tehty. Mepa tähän mennessä kerännyt sieltä 8 pistettä jo tästä jamista. Kallio tulee ensimmäiselle pistekierrokselleen. Sieltä ainakin pari pistettä on jo napannut, eli nyt niin no tosiaan sitä liidiä ei ole tässä jamissa. Eli tää pelataan tuonne loppuun 2 minuuttiin saakka. Kallio kierrättää taas jammeria. Blokkeri pyöre on siellä hyökkäämässä etuseinässä omalle jammerille. Siinä oliko ehkä tämän pelin pisin jami nyt sitten tähän mennessä tämä täysi 2 minuutin jami, josta Riverdale otti 10 pistettä ja Kallio 6. Ja edelleen ollaan tässä 10 pisteen erossa. Kutkuttavaa. Eli Riverdale 49, Kallio 59. Seuraavaan jamiin lähtevät sitten Kalliolta numero 97 Outilas ja 294 Bane. Riverdaleltä lähti pivotti boksiin. Ja Kallio jammeri nappaa liidin sieltä, eli Outilas. Riverdale lähtee myös toinen blokkeri boksiin, eli niin. Nyt on helppo ohitus Outilaalle. Ja nyt on Riverdalella boksissa ruuhkaa, koska sinne myös kolmas blokkeri suuntaa tällä hetkellä. Tämä on. Ja hän joutuu jäämään ihan hetkeksi jonottamaan, mutta nyt sieltä pivotti nousi jo seisomaan. Ei. Harmillisesti Kallion kannalta sieltä jammeri ottaa penaltiin kattausrangaistuksen. Mutta Kalliolla on kova puolustus. Nyt on jammeri ottaa hatun päästä, mutta stashi oli siellä kyseessä tällä kertaa. Kallio valmistelee ottamaan vastaan Bainin, mutta hän pääsi sieltä ihan sujahtamaan nyt ohi. Otettiin kiinni takaisin etuseinässä, mutta pisteet on kyllä täältä ohitukselta taidettu jo kerätä. Ja Kalliolta 301 Minna menee boksiin. Jammeri taas palaa radalle. Mutta Bain on hyvin kiinni takana. Numero 2 osalla pitelee nyt yhdessä 420 kanssa. Sieltä jammerit ihan rinta rinnan tulee ulos pakasta. Ja siihen päättyy jami. Iloisia ilmeitä on siellä tällä kilpakaksikolla, kun he etusuoraa kisaavat. Love to see it. Ja Riverdale ottaa timeoutin.
Ja edellistä jamista tuli 4 pistettä Riverdalella ja 12 Kallioilla huolimatta Jammerin penalti, harmillista penaltista. Eli todella tehokas penalty kill nytten tuota kyllä Kalliolta. Käydään nyt läpi sitten tällä timeoutilla nämä meidän officials, NSO:t. Eli tota, heidän NSO:na on Puppy Shredder. Hän toimi myös... Mikäs tää on? Nyt häpeään joutuu minun NSO-taitoni. Niin, pahoittelen samoja. PLT. Penalty line of tracker. Kiitämme. Tietää meidän streamimasteri Kerberos täällä. Kiitos tuhannesti. Sitten jam timerina Dandelion. Penalty box timerina Messi S. Toisena penalty line of trackerina on meillä Rink Panther. Scoreboard operator Agricola. Scorekeeper Dirty Seconds ja Mean Kitty. Penalty box managerina Iskä. Ja sitten sieltä löytyy vielä Pastori ja penalty box timerina. Kiitos meidän NSO:t. Olette hienoja. Ja seuraavaan jamiin lähtevät Raisu Pepe, numero 11. Kovalla vauhdilla. Tuleeko sieltä? Kyllä, sieltä tuli liidi. Ja Mad Rush tällä hetkellä taistelee initial passistään. Kalliolla siellä aika napakka tuommoinen kahden seinä otti vastaan sieltä jammerin, kyllä, mutta muotoutui kolmen seinäksi tuossa, kun hyökkäjä liittyi myös mukaan. Jep. Hienosti pidelty. Star Stashin tehnyt Kallio jammeri Mad Rush on nyt sitten siellä tulossa ensimmäiselle pistekierrokselle. Niin. Kallion blokkeri 1-1 joutui boksiin nyt pakan rikkomisesta. Ja Riverdale koolajamin jättäen hänet sitten boksiin. Eli pienennä blokkeri ylivoimalla seuraavaan jamiin. Jep. Ehkä 7-4 tämä jami menee Riverdalen eduksi. Seuraava jamiin lähtee jammerina Riverdaleltä 3-7, Red Arrow, Kalliolta 7, Cecil. Ja tosiaan Kalliolta yksi blokkeri boksissa. Rivakkaa hyökkäystä tarjoilee sieltä Upsi Lola Riverdale jammerille. Joka sieltä saa liidin. Ja Kallion pivotti joutuu boksiin 7-2-2. Mutta Kallion jammeri pääsee läpi myös. Hieno uloslyönti 1-9-1-0 Vänskältä. Ja Kalliolta ehti päästä toinen blokkereista pois boksista, eli sama 3-4 blokkeri alivoima. Riverdalelle 2 pistettä tästä jamista. Kalliolta tässä seuraavassa jamissa jammaa 9-5 Pirate ja Riverdaleiltä taas jo totuttuun tapaan Bane, joka nappaa sieltä myös leadin, kun taas Pirate suuntaa näköjään boksiin. En ehtinyt nähdä, että mitä siellä nyt on tuhmuroitu. Sieltä viimeisenä hieno uloslyönti Fifide Linnulta. Saatellaan Bane takaisin pakan taakse. Mutta löytää tiensä pistekierrokselle. Sieltä neljännen pistettä itselleen nappaa. Ja päättävät jättää Kallion ja Ammerin boksiin ja ottaa itselleen ylivoimalähdön tästä.
Ja ylivoimaan heiltä lähtee numero 11 Raisu Pepe, joka saattoi... Taisi olla heillä edellinenkin ylivoima. Jammeri. Saattaa olla. Et en tiedä, onko strategia vai sattuuko kierto olemaan vain tässä vain järjestyksessä. Kallio otti toisen team timeouttinsa tähän ensimmäiseen puoliaikaan. Ja tätä on nyt sitten jäljellä vielä reilu 5 minuuttia peliä. Tilanteessa 6-6 Riverdale Rollers ja 75 Kallio Rolling Rainbow. Eli tämmöinen mukava jännitysnäytelmä tähän lauantai-aamuun tarjolla sinne kotikatsomoihin ja myös tänne paikan päälle. Voisin tähän väliin mainita sen, että jos siellä kotikatsomossa joku katselee, joka ei vielä harrasta derbyä, mutta olisi kiinnostunut, niin pongasinpa tuosta Riverdale Rollersin Instagramista, että heillä on kokeilukertoja tulossa huomenna sekä ensi viikolla, eli sinne kaikki testailemaan sitten, jotka tästä nyt innostuu tästä mähinästä. Aivan mahtavaa. Tarkistakaa oma paikallinen seuranne, että voitte päästä pian itsekin tällä tavalla radalle ilakoimaan. Power Jamiin lähdetään on aika pivot viivalle molemmat joukkueet yrittää, mutta official timeout otetaan vielä tähän väliin. Jotain selvitellään siellä. Kuulostaa siltä, että siellä on jotain kyynärsuojien kanssa nyt ongelmaa. Päätuomari Karma pyytää kaikki tarkistamaan omat kyynärsuojansa. Olisikohan jostakin löytynyt ylimääräinen pala ja nyt etsitään sitä tuhkimoa, jolta se on tipahtanut. Hyvä, että pidetään kiinni turvallisuudesta. Turvallisuus ensin. Tässä välissä, kun ehdin katsomaan tätä Kallion lainappia, niin näyttää nyt siltä, että on ehkä muuteltu vähän näitä peruskokoonpanoja, että olisiko tässä jonkin sortin nyrkki kyseessä. Joo, vähän on kokeneempaa osastoa Kallion blokkereista nyt radalla. Ja sieltä aika vahvasti otetaan vastaan Riverdale jammeri. Ja näyttääpä siltä, että kun Pairet palaa radalle boksista, niin hyvä penalti killi Kalliolta. Kyllä. Ja siitä napsahtaa liidi. Riverdalen blokkeri 850 directionista boksiin, kun taas Pairat sieltä luistelee hyvin nopean pistekierroksen läpi pakasta. Tehokas hyökkäys J. Karpovilta. Riverdalen jammerilla on pipo kädessä, eli star passia ehkä voitaisiin yrittää, jos pivotti ei olisi tuolla edessä pitelemässä. Kallio jammeria. Ja kyllä, nytten star passi on saateltu valmiiksi, eli uusi jammeri on numero 14, Meba. Direction virheestä lähtee boksiin numero 11, eli taisi olla äsken jammeri siis Riverdaleiltä. Mutta blokkerin asemassa nytten Starpassin jälkeen. Ja sieltä taas hyvin nopea pistekierros Pairatille. Tässä vaiheessa on tätä jamia Kallio päässyt keräilemään 16 pistettä. Ja Riverdalen pistettä. Mepa joutui rikkeestä nytten boksiin. Onko tässä kyseessä? Oisiko ehkä? Ei vai high block? Viime metreillä... Kallion pivotti joutui boksiin, mutta seuraava jammi päästään lähtemään Kallion hyväksi ylivoimajammi tilanteesta. Riverdalella on sekä jammeri että yksi blokkeri boksissa, Kalliolla on pivotti boksissa.
Kalliolta lähtee jammaamaan tähän ylivoimajamiin. Outilas 97. Ja sieltä Riverdalen poskeri hienosti, kyllä. Kallion hyökkäys meni vähän nyt sivusuun siinä Outilaalta, kun mutta, niin hyvä uloslyönti. Mutta nopeasti etupakkaan päästöön puski tien sen läpi. Riverdalen jammeri tulee pakkaan. Ja samoin myös blokkerit saatiin ulos tuolta boksista. Ja Kallio päättää jatkaa tässä tilanteessa. Hei. Tarkka uloslyönti kapteenilta Bane. Mutta Outila sieltä pingahtelee eteenpäin. Bane pivottina siellä hyökkäämässä omalle jammerille Kallion seinässä. Kallio sieltä pyrkii jatkamaan pisteiden keräuuta vielä. Ja Riverdalen jammeri taisi ottaa itselleen kadingin tuossa. Elikkä Kallio pyrkii ottamaan ilmeisesti itselleen toisen ylivoimalähdön. Joo, eli Kallio koolaa tilanteessa, missä Riverdaleiltä on boksissa jammeri, blokkeri ja pivotti. Eli aika vahva ylivoimalähtö tulossa KRRlle tähän seuraavaan jamiin. Tämä ensimmäistä puoliaikaa jäljellä 1:20 tässä vaiheessa, eli montaa jamia ei tulla enää näkemään varmaan ennen tuota väliaikaa. Ja nopea, helppo liidi Mad Rushille. Riverdalella on siellä seinä. Kahden hengen seinä nyt valitettavan levällään Kallion hyökkäyksen johdosta ja nopea pistekierros tulee Mad Rushille myös tästä toisesta. Kyllä aggressiivisesti pidettiin erillään kaksi paikalla ollutta puolustajaa, mutta nyt palaa jo Riverdalen jammeri radalle. Ja sai lämpimän vastaanoton J. Karpovilta. Sinne Kallion seinän syleilyyn hän pääsee. Mutta oma pivotti tulee boksista ja vähän lähtee siinä hyökkäämään heti. Heti matkalla. Mutta Mad Rushikin kierrätettiin taas. Kyllä on todella ekologista derbyä meillä tänään. Antikrista 666 sieltä Kallion puolelta kierrättää myös oikein ahkerasti nyt sinistä jammeria. Ja sama. Ja nytten kun Madrasilla oli vastassaan enää yksi blokkeri, niin sieltä tulee taas yksi pistekierros lisää. Kärsivällistä, hyvää työskentelyä. Ja jälleen 14. Riverdalen jammeri siirtyy boksiin. Ja seuraksi sinne myös vielä oman joukkueen blokkeri. Kallio koolaa tämän jamin siihen ja siirrytään sitten puoliajalle Riverdaleiltä sitten seuraavan jamin tuossa tokan erän alussa. He ovat taas aloittamassa valitettavasti alivoimatilanteesta. Jammeri ja kaksi blokkeria jää sinne boksiin. Joo, kyllä täytyy sanoa, että Kallio hyödynsi tuon toisen timeoutinsa todella hyvin. Ja päätös muuttaa sitä pelutusta kyllä niin kuin näkyy ehkä tässä, että nyt tämä pisteero on vihdoin vähän tässä joo, kasvanut. Kyllä. Mitä tossa on tämä suomen kieli? Kallio todella otti kaiken ilon irti noista heidän ylivoimajameista ja kasvatti tätä pisteeroa ihan huolella. Mutta tämäkään ero ei ole vielä semmoinen ylitse pääsemätön, että kaikki on vielä pelattava. Joo, kuten nähtiin tässä, niin ekat
ehkä puolet ekasta puoliskosta tätä peliä oli tosi tiukkaa. Ihan 10 pisteen erolla mentiin jatkuvasti. Eli sinänsä Riverdalella on tässä kyllä vielä saumaa ottaa kiinni myös. Heillä ehkä vähän enemmän tätä penaltiongelmaa tässä nyt sitten loppuvaiheessa viimeisen muutaman jamin aikana. Eli erityisesti noita jammeripenalteja heillä sinne syntyi. Katsotaan, mitä siellä pukuhuoneessa jutellaan nyt sitten seuraavan vartin aikana, että saadaanko tähän jotain parannusta asiaa. Niin, niinpä. Mutta siirrytäänpä mekin tästä selostaman puolelta pienelle tauolle tässä välissä ja palaillaan sitten tuossa hetken kuluttua. Käykää kotisohvalla täydentämässä kahvikupit ja sipsikupit. Niin. Niin, kaikki herkut käykää ottamassa. Kyllä. Kiitos paljon teille. Nähdään taas kohta.
takaisin Pasilaan. Mäyrä siellä mutella. Minä mutetan itseni, minä kanseloin itseni, etten sanoisi mitään kamalaa. Pahoittelen huonoja vitsejä. Mutta täällä on nyt sitten hiukan reilu minuutti aikaa kakkoserän alkuun täällä. KRR, Kallio Rolling Rainbow vastaan Riverdale Rollers pelissä, joka jäi tilanteeseen 6-9 Riverdale Rollers, 1-1-9 Kallio Rolling Rainbow tuossa edellisen erän lopussa. Joo, ja jos olisin matikkapäätä, niin tästä olisi nyt aika helppo laskea, mikä tämä pisteero on. Joo, olisiko 50 pistettä? Mikä kuitenkin oikeastaan aukesi vasta tuon niin kuin edellisen erän viimeisen 10 minuutin aikana. Että. Joo. Ja muistutuksena tosiaan Riverdaleiltä on lähdössä boksista tänään nyt sitten puolet porukasta tässä ekassa jamissa. Yksi blokkeri siellä seisoo jo, mutta toinen blokkeri ja jammeri vielä istuu. Kun taas Kallio pääsee täydellä lainapilla aloittamaan nyt sitten tämän ensimmäisen jamin. Katsotaan, miten tehokkaasti Kallio pystyy tämän tilanteen hyödyntämään. Riverdale luottaa nyt kapteeni Bainiin sekä sitten Korhoseen täällä tehokkaaksikkona. Kyllä. Ja tehokkaita ovat molemmat olleet, että en yhtään ihmettele, miksi he ovat nyt lähdössä kaksikkona tässä. Ja Kalliolta tulee jammamaan nyt numerolla 24 Tex Killer, joka ei tuossa edellisessä erässä ollutkaan vielä radalla. Joo, hän pääsee tämmöiseen herkulliseen asetelmaan luottamaan päivän peliurakan. Ja sieltä. Aika loistava hyökkäys Kalliolta. Toki kahdestaan on vaikea myös. Neljää vastaan siellä blokkerina pelata. Lähtee tehokkaasti hajottamaan heti, että ei päästä näitä puolustajia yhteen. Ja neljä pistettä sieltä Tex Killerille. Nyt palaa Riverdale jammeri radalle. Saa ystävällisen vastaanoton Kallion seinältä. Ja meanwhile, Tex Killer vaan viilettää eteenpäin. Sieltä nytten Minna ja Vänskä siellä kierrättää Riverdale jammerin. Ja ollaan tässä edellisestä erästä tutussa tilanteessa, että on aika pitkä pakka ja siellä etu- ja takaseinät selkeästi erillään. Mutta nyt on hyvät hyökkäysmähinät Riverdalen puolelta. Ja siellä on Mepal hattu kädessä. Tex Killer naputellut semmoset 16 pistettä jo tonne pistetauluun tästä ekasta jamistaan. Ja Riverdalella oli Star Passi, mikä valitettavasti Kallion puolelta huomattiin. Ja nytten ollaan etupakassa kiinni. Joo, kovaa saa siellä taistella Bane päästäkseen läpi Kallion seinästä. Siellä Osola, Lilleri ja Minna tiukasti pitelee kyllä jammeria hallussaan nyt. Ja Tex Killer iskee itsensä seinästä läpi. Todella taidokkaita, nopeita suunnanmuutoksia ja tasapainoa, kyllä. Jota ei voi kuin ihailla. Ja tässä jamissa nyt pistetilanne sitten 0 Riverdalelle ja 24 Kalliolle, eli tämä edellisen jamin loppu, edellisen erän loppupuolen rynnistys suorastaan Kalliolta jatkuu pisteiden suhteen. Ja nyt niin kun hyödynnettiin kaikki mahdolliset, mitä toi ylivoima-asema nytten Kalliolle myönsi. Kalliolta seuraavan pelijammerina 95 Pirate ja Riverdaleiltä 11 Raisu Pepe. On taas. Oli tiukkaa puolustusta sekä edestä takana, mutta Kalliolle tästäkin jäämistä liidi läpsähti. Antikristalta
aika mestarillista blokkausta tuolla takaseinässä Kallion pelaajalta. Siellä pysyi tiukasti sylissä Riverdale-jammeri pitkään. Hienosti Raisu Pepe sisäpuolelta niin kun luikahteli pelaaja kerrallaan, niin nyt lopulta pääsee ensimmäiselle pistekierrokselle. Katsotaan. Ja tällä kertaa Kallio ei jatka, mutta yksi piste tästä ja mistä Riverdalellekin tuli. Niin vauhdilla pakkaan ennen kuin ehti Kallion jammeri edes koolta. Riverdaleltä pivotti boksissa. Eli Kalliolla vienoinen blokkeri ylivoima tässä seuraavassa jamissa. Jammereina Kalliolta numero 7 Cecil ja Riverdaleltä 37 Red Arrow. Ja nyt taas nähtiin pientä tällaista jammer on jammer actionia. Takana on tiukka puolustus ja edessä myös hienoa yksin blokkaamista, mutta lopulta sieltä Kalliolle liidi tulee. Puolustus Kalliolta ei anna Red Arrowlle periksi, mutta ei anna kyllä periksi Red Arrowkaan, että tiukasti siellä taistellaan. Kuten myös edessä. Riverdale siellä, jammeri otti hatun pois päästä ja tavoittelee Star Passia sinne pivotille. Ja nyt siellä Upsilolla pivottina vastaanotti tähden ja on sitten uusi jammeri. Hienosti tilanteen tasalla oli Kallio ottamassa vastaan pivottia. Mutta Riverdalen puolustus on todella tiukkaa edessä. Joo, tää on ollut tosi tiukka jami nyt. Vaikka siellä Kalliolla onkin liidi, niin ensimmäisen pistekierroksella hän silti vielä edelleen. Ja sieltä koolaa jamin ennen kuin Riverdale pääsee pisteelle. Ja näyttää siltä, että Kallio keräsi tästä 4 pistettä. Mutta hyvä puolustusta ehdottomasti Riverdaleiltä. Ehdottomasti. Molemmat joukkueet pääsevät aloittamaan täysillä lainapeilla. Otetaan official timeout tähän väliin vielä ennen kuin tähän seuraavaan jamiin lähdetään. Siellä jammeriviivalla ilakoitsevat Bane ja Mad Rush. Kyllä iloisia naamoja näkyy kyllä radan täydeltä. Love to see it. Ja siellä rataninjat myöskin urhoollisesti paikkailevat tätä taistelun timelyksessä hieman hittiä ottanutta teippausta tuolta. Kyllä, pitävät omalla panoksellaan pelaajat ja toimitsijat turvassa. Riverdale jammeri selkäsi, että onks meillä kivaa, ja näyttää siltä, että on. Hyvä. Meillä ainakin on. No, tämä on ollut tämmöinen kyllä hyvän mielen pelin näköinen tästä. Iloisia ilmeitä näyttää olevan kaikilla pelaajilla kyllä tuolla radalla. Kyllä. Silleen tosissaan pelataan, mutta ei ole kyllä turhan todista tämä meno, mikä on kyllä aina ihana nähdä. Kyllä. Hyvää semmoista derbyhenkeä. Kyllä. Ja pistetilanne on tällä hetkellä sellainen, että Riverdale Roller 70 pistettä ja Kallio Rolling Rainbow 155. Eli näyttää siltä, että Kallio on jatkanut kyllä tätä kaulan ottamista nyt tässä tokassa erässä. Kyllä. Onko se sitten 85 pistettä toi pisteero? Pettääkö matikkapääni? If you say so. Ei, 70. Ei, joo, on 75.
Ei. 85. Joo. Joo. Joo, siihen on syytä, miksi en käynyt pitkää matikkaa loppuun. Mä kävin mut, kato, siellä lasketaan laskimella. Ah. Tai symbolilla. Mm. Niin, jos tuolla olisi sinkostania tai muuta, niin olisiko tämä helpompaa? Täytyy kyllä myöntää, että ehkä nyt alkaa olla lukio jo sen verran mennyt, että noi trigonometriat ei ole aivan tuoreimmassa muistossa. Joo, ehkä lopetan. Niin, ehkä tästä ei tule tämmöistä juontajabrändiä, että matemaattiset vitsit ei ehkä ole se tie, jolle haluan pyrkiä. Selkeästi on paljon niin kuin täällä toimitsijoilla nyt on puitavaa. Joo, penaltiboksissa käydään vilkasta sananvaihtoa ja statsien tutkintaa tällä hetkellä. Mikä sinällään, kun miettii, että miten paljon siellä on ollut liikennettä, niin varmasti niin kuin tarkistettavaakin löytyy. Tätä tilaisuuttahan on ollut muuten muonittamassa Verso Vege Cafe. Kiitos Verso. Kiitos paljon heille, että pidätte myös meidän vapaaehtoiset ja toimitsijat täällä hyvässä muonassa. Kiitos paljon. Niin, näyttää siltä, että seuraava jami pääsee nyt lähtemään käyntiin. No niin, ja suoraan asiaan kaiken tämän ilottelun jälkeen. Sekä edessä että takana on tiukkaa puolustusta, mutta nyt näyttäisi siltä, pientä että kaatuilua takaa siellä on nyt useammankin pelaajan ja taholta. Riverdale ensimmäinen liidi tälle periodille. Tuli hienosti kapteenille Bane. Sieltä Apex-hyppyä oli yritystä tuolta Benillä, mutta joutui kiertämään nyt valitettavasti kuitenkin vielä Kallion seinän taakse. Edessä on Riverdale tiukka kahden puolustus, mutta sieltä määräys vihdoin pujahtaa ohi. Katsotaan, miten Riverdale suhtautuu tähän. Ja se suhtautuminen on se, että Bane koolaa tämän jamin. Mikä on viisasta, kun sitä pisteeroa pyritään kaventamaan. Sieltä tulee 3 pistettä Riverdalelle ja 0 Kalliolle. Mutta Riverdaleltä jää valitettavasti 1 blokkeri vielä boksiin. Seuraava jami lähtee Kalliolta. Tex Killer numero 24 ja Riverdaleltä Raisu Pepe numero 11 jammaamaan. Kallio siellä takaseinästä imee taas jammerin helän huomaansa, kun taas sitten pivotti Lilleri kävi vähän hyökkäämässä siinä Tex Killerille. Ja saatiinkin aika hyvin toi etuseinä sitten sieltä liikkeelle. Kyllä. Valitettavasti Kallion pivotti joutuu boksiin. Tex Killer sieltä sisäreunasta kipittelee ohi. Näyttää, että Kallio jatkaa tätä jamia. Mikä on ihan järkevää tässä vaiheessa, kun on pelaajia boksissa, mutta nyt ei valitettavasti ollut tuota. Joo, valitettavasti nyt näyttää sitä, että Riverdalen jammeri joutuu boksiin. Aha. Tällaisia ja käänteitä. Jos en ihan väärin tulkinut tuomarin käsimerkkejä, niin näytti multiplayer-rangaistukselta, että olisiko siellä sitten omasta blokkerista vähän väärällä tavalla otettu. Niin, ehkä se vippi, mikä siinä oli, että se ei sitten oli sitten varmaan jotain tuhmuuksia välissä. Eli en nyt osaa sanoa, että kuinka monen ylivoimajami lähtö tästä tulee Kalliolle, mutta niitä on nyt muutama päässyt tapahtumaan. Kallio luottaa tässä jammerina 95 Pirate. Katsotaan, millaista hyökkäystä Kallio saa aikaan. Nyt Riverdalella on kuitenkin täysi blokkerilainappi. Se oli tehokas laidan siivous ja sellaisen suman kasaaminen Riverdalen blokkereista, mistä Pirate sitten pääsi puskemaan läpi. Ja tosi tehokas hyökkäys sieltä taas insideista Kalliolla ja Pirate luistelee suoraan ohi pakasta. Antti Krista jo totuttuun tapaan kierrättää siellä Riverdale-jammeria.
tosi vahvan näköinen seinä Kalliolla siellä takana. Ja edessä Pirate taistelee tiensä läpi todella tehokkaasti myös. Raisu Pepe otti tähden käteen. Onko tapahtunut jo Starpassi? On tapahtunut Starpassi pivotille. Mutta häntä nyt sitten taas vuorostaan kiertetään. Viisiksi pyörre hyökkää siellä Kallio-jammerille, mutta nyt jäi sitten pitämään pakkaa. Ja nyt oli hieman huolimaton tuo kierrätyksen seuraaminen Riverdalen jammeri pivotilta, kun lähdettiin kiertämään radalla eikä radan ulkopuolelta kierrättäjää, mikä sitten antoi taas uuden ylivoimalähdön Kalliolle. Eli äskeisestä jamista Kallio otti 16 pistettä. Vähän vielä entisestään kasvattaen sitten pisteeroa. Cecil numero 7 lähtee jammaamaan Kalliolta. Ja tiukkaa puolustusta edessä. Kyllä. Mutta Kallella on kootti takana. Mutta katselen, ei että ole Riverdalella näyttää olevan vain 3 blokkeria tässä ja missä radalla. Eli heiltä on jäänyt fieldaamatta yksi pelaaja, mikä on kyllä valitettavaa. Joo, varsinkin tässä pistetilanteessa nyt, niin he varmasti haluaisivat ottaa sinne kaikki kynnelle kykenevät pelaajat mukaan radalle. Puolustus on tiukka sekä edessä että takana. Joo, hyvin kyllä 3 blokkerilla kiinni pitelee siellä Cecilia nyt Riverdale tässä jamissa. Nyt Kalliollakin on 3 pelaajaa radalla, kun pivotti 7-2-2 joutuu jostain rötöksistä. Niin. Välillä niitä sattuu. Mutta Kalliollakin hyvin toimii puolustus 3. Rivenellekin on hyvin rauhallista puolustusta edessä. On. Rauhallista, mutta tehokasta. Ja sitten sieltä tuli Kallion pivotti mukaan kuvioihin. Siellä molemmilta joukkueilta käytännössä yksi pelaaja pitämässä pakkaa. Cecil nyt pääsi läpi tällä pistekierroksella. Keräs sieltä vielä 4 pistettä lisää Kalliolle ja yhteensä tästä jamista sitten Kalliolle 8 pistettä. Riverdalella 1 blokkeri boksissa, mutta nyt on kuitenkin sitten radalla se 3 muuta kaveria. Ja jammaamaan lähdössä Kalliolta 2-3 Mad Rush ja Riverdaleiltä 3-7 Red Arrow. Tuttu aisapari. Muistaakseni pahoittelen, että jos se oli veikkaan, että heidät on nähty tuolla viivalla aikaisemminkin rinnakkain seisomassa. Kyllä. Siellä tiukassa etuseinässä painii Mad Rush ja oma tiukassa antikristassa painii Red Arrow. Mutta sekä edessä että takana on hyvä puolustus. Molemmat jaksavat painia tietään kohti kunniaan. Mutta liidi on vielä myöntämättä. Riverdalen 4. blokkeri siirtyy tuolta boksista peliin ja jää hyökkäämään siellä omalla jammerille. On tosi pitkä pakka jo tuolla out of playin joutuvat Riverdalen puolustajat siellä ja Mad Rush taitelee liidin. Sieltä meinasi aueta reitti vapauteen
Red Arrowlle, mutta valitettavasti viime hetkellä. Mad Rush, pistä kierroksella sieltä läpi. Ja Kallion joukkueesta sieltä numero 11, R-Wings, joutuu tuonne boksiin rangaistusta suorittamaan. Nyt nähtiin todella, todella näppärä Starbassi Riverdaleiltä. Kallio päättää jatkaa. Varmaan tätä blokkeria siellä odotellaan sitten ulos boksista. Taas on tiukkaa seinää molemmilla joukkueilla. Uusi jammeri. Korhonen 77 tekee todella ansiottun työtä. Työskentelee tiensä läpi. Riverdalen penkiltä tuolla ansaitut uploadit joukkueen toverille, kun sieltä napattiin 4 pistettä myös siniselle joukkueelle tästä jamista. Tyhjä boksi. Tuntuu, että pitkästä aikaa. Kyllä, ihana nähdä se. Pieni hengähdystauko myös siellä meidän penalty box staffille. He varmaan arvostavat tätä. Siellä oli taitavasti ulkolinjaa. Nyt käytettiin. Meinasi heti autettiin vapauteen, mutta... Ja Tex Killer nappaa liidin, mutta Bane on aivan siellä kannoilla. Jännittävä tilanne, molemmat seinät aika hajanaisen näköisenä siellä. Ja Kalliolle sieltä taitaa pari pistettä tulla, kun taas Riverdale jää pisteitä tästä jamista. Kyllä, se oli kyllä. Ja Riverdale ottaa timeoutin tähän heti perään. Mut erittäin hyvin ajoitettu kooli siis Kallion jammerilta. Juuri oikealla hetkellä. Pisteero on tässä vaiheessa kasvanut entisestään. Riverdale on 81 pistettä ja Kallio on ylittänyt 200 pisteen rajan. On itse asiassa varmaan edellisessä ja missä ylittänyt tämän 200 pisteen rajapyykin. 204 pistettä Kalliolla, joista 3 tullut tuosta viime jamista tässä henkeä salpaavassa taka-ajossa. Kyllä. Voin kuvitella, että tässä vaiheessa peliä alkaa siellä itse kullakin pelaajalla vähän jalka painaa. Joten ehkä ihan hyvän välin ottaa Riverdale tässä tämän timeoutin vähän ehtii käydä siellä hengittämässä. Kyllä, en pohtia, että löytyisikö strategiaa, jolla voisi palata siihen alkupelin tiukempaan tilanteeseen. Jammeri viivalta siellä Riverdalen puolelta Raisupepe 11 ja Kallion puolelta 95 Pirate. Ja Kallion pyörä sieltä lähtee jo myöskin totuttuun tapaan hyökkäämään. Saa vähän vauhtia tuohon Riverdalen seinään ja siellä he joutuvat out of play, joten Pirate nappaa sieltä itselleen liidin ja vähän liian innokkaasti blokkaamista jatkanut Riverdalen blokkeri 7-7 joutuu sitten boksiin. Sillä välin numero 11 Raisu Pepe on tiukasti kiinni Kallion J. Karpovissa ja Krista, mutta nyt ehkä viimein aukasi tie vapauteen. Kallion Pirate koolaa jamin siihen ennen kuin Riverdalella on mahdollisuus käydä tekemässä itselle pisteitä ja tästä jamista pistetilanne siis Kalliolle 4, Riverdale 0. Ja pieni blokkeri ylivoima nytten Kalliolle, kun Riverdaleltä on ehkä 7-7 Korhonen boksissa, mutta voin olla väärässä. Joo, kyllä Korhonen siellä löytyy boksista. Red Arrow ulkoreunasta lähtee tavoittelemaan
liidiasemaan, mutta jää nyt sitten kuitenkin Kallion seinän taakse ja Cecil 7 nappaa Kalliolle liidin. Tähti Myssy on jo Riverdalen jammerilla kädessä. Heillä on ollut tämmöistä ahkeraa starpass-peliä kyllä on tässä. Mutta, mutta nyt on Tähti itse asiassa maassa sieltä. Jammerisen nouki käteensä ja se taisi just siirtyä tonne Daisukille, joka on pivottina. Silmärapeuksissa. Pivotti ei valitettavasti päässyt sieltä nyt livahtamaan ohi Kallion puolustuksesta, vaan siellä oli Kalliolla blokkerit aivan tilanteen tasalla ja saa hänet pidettyä siellä seinänsä takana. Sieltä lähdettiin nyt kierrättämään Daisukia. Cecil tekee toisen pistekierroksensa ja siellä on nyt 8 pistettä plakkarissa sitten Kalliolle. Riverdaleiltä 1 blokkeri boksissa. Ja Vänske siellä etuseinässä hyökkäämässä Cecilille, mutta jättäytyy sitten kuitenkin taakse. Näyttää siltä, että Kallion hyökkäystaktiikkana tässä vähän tällainen, että pistetään vauhtia ja sitten palataan pitämään takaseinää. Eli, kyllä. Hyödyntetään sitä pakan sijaintia radalla. Kyllä. Mutta valitettavasti Red Raw on saa lyötyä Cecilin ulos, mutta ilmeisesti siinä tätä tehtävää toimittaessaan tulee tehneeksi jotain, mistä joutuu boksiin. Tästä jamista Kalliolle 12 pistettä, Riverdale 0. Ja seuraava jamiin taas Kalliolta pieni blokkeri ylivoima 4-3. Jammerina Riverdalella Bane ja Kalliolla Mad Rush. Tämä parivaljakko myöskin mielestäni nähty jo useasti. Kyllä. Tuolla. Ovat jo vanhoja kavereita. Tekaista puolustusta taas nähdään sekä edessä että takana. Mutta lopulta se on edestä, mistä Mad Rushille liidi napsahtaa. Bane ottaa hyvin tiimikaverin hyökkäystä tuolla. Saadaan vauhtia myös Kallion seinään, joka oli aika staattinen tuossa pelin alussa, tai jamin alussa. Hienoja pyörähdyitä Mad Rushilta. On erittäin vauhdikasta menoa siellä pakassa. Kyllä. Tästä ottaa ilon irti Mad Rush. Hetkellisesti ainakin jo pääsee nopeasti tuonne etupakkaan, mutta siellä Riverdalen pivotti sekä sitten vissiin Red Arrow siellä pitivät häntä hyvin hetken aikaa. Riverdalen Bainillä on siellä hattu näköjään kädessä, mutta pivotti on valitettavasti boksissa, että ihan välitöntä starpassia tästä ei ainakaan saada aikaiseksi. Ei, joo. Sillä välin Mad Rushilla oli taas tehokasta ja rauhallista kulmien etsintää Riverdalen blokkereista. Todella kärsivällisesti etsii, hakee noita paikkoja, mistä pääsee itselleen lääniä sieltä radalta hakemaan. Antikrista kierrättää jammeria siellä pakan takana. Katsotaan nyt, kun siinä pivotti ja jammeri ovat lähekkään, niin Antikrista sieltä kaikki haaveet Starpassista kyllä romuttaa. Hän kierrättää niin tehokkaasti, että hänelle myönnetään kohta ekopassi. Joo, Kallio kierrättää ryhmän kunniajäsen varmastikin kyllä tässä. Ja kyllä, Kalliolle tuli edellistä jamista 20 pistettä ja jättää Riverdalen nollille, että tehokkaasti käytettyä aikaa. Seuraavaan jamiin lähtevät Lidia tavoittelemaan Kalliolta Tex Killer 24 ja Riverdaleiltä 11 Raisu Pepe. Ja
sieltä Tex Killer sujahtaa ohi Riverdalen seinästä ja ottaa liidin. Jälleen oli todella nopea Star päässyt valitettavasti 3-1 Minna oli äärimmäisen kartalla siitä, mitä tapahtuu. Eli, entinen pivotti, varma ansa siellä jammaa nyt sitten tällä hetkellä Riverdalelle ja äskeinen jammeri Raisu Pepe joutuu blokkerina boksiin. Kalliolla vänskä hyökkää jammerille, mutta Riverdale saa häntä vähän kierrätettyä. Kyllä, heillä 8-9 hoitaa tätä kestävän kehityksen tehtävää. Kuin myös Korhonen. Kalliolla siellä takana oikein tommonen vahvan näköinen seinä. Osola, Minna ja pyöreivän koko kake siellä pitelevät jammeria kyllä tehokkaasti. Ja pientä kierrätystä yritettiin siellä, mutta tällä kertaa kierrättäjä itsekin kaatui. Ja no pass, no penaltilla sitten sai palata radalle vähän aiemmin ja tuo Riverdale jammeri. Kalliolta menee nyt valitettavasti sekä jammeri Tex Killer ja blokkeri Osola boksiin. Mutta tuossa ei mikään ihme, tuossa kakkoskurssissa näyttää nyt tapahtuvan hyvin paljon kaikkea. Kyllä. Katsotaan, miten Riverdale saa hyödynnettyä nyt tämän heidän Power Jamin. He saavat Power Jam lähdön seuraavaan jamiin. Eli, ja vielä pienellä blokkeri ylivoimallakin, niin katsotaan, saadaanko sieltä heille sitten liidiä ja vähän tätä pisteeroa kurottua umpeen. Tällä hetkellä tilanne Riverdale Rollers 81 pistettä ja Kallio Rolling Rainbow 250 pistettä tuon äskeisen 10 pisteen jamin jälkeen. Riverdaleilta lähtee jamaamaan kapteeni Bane. Ja Antti Krista siellä huolehtii taas siitä, että liian helppo ei tästäkään jamista tule. Ei, mutta Bane on todella hyvä reunoilla. Kaunista vaihtelua toistoilta rullille, mutta Antti Krista tuntuu olevan aina siellä, missä vastapuolen jammeri on. Ja siellä vastapuolen jammeri ei halua olla. Nyt näyttää siltä, että Kallion boksista tänne saapunut jammeri Tex Killer nappasi liidin tästä jamista. Ja Riverdalella oli jälleen pieni yritystä. Näppärästi luistelee sieltä läpi. Kyllä. Riverdalella oli yritystä Star Passiin, mutta valitettavasti siinä tilanne meni jo ohi, mutta hyvin hidastettu. Jammeri siellä kyllä hyvin auttoi joukkuekavereita. Sieltä saatiin Tex Killeristä vähän parempi ote. Näyttävästi pakkarikkeestä ilmeisesti Kallion pivotti joutuu boksiin. Tarkkaa uloslyöntiä ja Antti Kristalta. Tex Killer siellä oikein rauhassa pelaa aikaa ja tulee hitaasti kierroksella, jotta saadaan vielä toi pivotti J. Karpov ulos boksista ja sitten hän koolaa tämän jamin. Siinä olisi ollut mahdollisuus ottaa yhdet pisteet, mutta ehkä tässä taas mentiin sillä turvallisuus edellä, että niin. Ei sitten varmastikaan väsyneen jaloin käy mitään vahinkoja. Niinpä. Seuraavassa jamissa Kalliolta lähtee jammaamaan 7 Cecil ja Riverdale Rollersilta 11 Raisu Pepe. Ja kaikki blokkerit on kentällä mukana.
Ja sekä takana että edessä on tiukka puolustus. Mutta joo, molemmilla ehkä on hyökkäystä siellä. Ja Reisu Pepe ottaa liidin Riverdaleille. Nää parasti reunalta livahti. Tiukassa seinässä hän siellä painii Kallion blokkereiden kanssa. Ja Kalliolla näyttää olevan star passi siellä juuri tullut suoritetuksi. Siinä oli kaunis. Kaunis ja tosi näppärä tollanen, että pivotti oli jo siellä ihan pakan etureunassa, niin pääsi suoraan sitten pisteitä hakemaan seuraavalla kierroksella. Pakka oli siellä aivan hajalla hetken aikaa ja siitä lähtee nyt sitten myöskin Riverdalen blokkeri 9-0-0 Daisuki boksiin. Kyllä. Taisi tulla 4-4 ja Mi ehkä, tai riippuen 3-4. Ja sitten seuraavan jamiin lähtevät Kalliolta numero 95 Pirate ja Riverdaleltä 37 Red Arrow. Riverdalella yksi blokkeri jäi tosiaan boksiin edellisestä jamista. Paitsi että heillä on 4 blokkeria tässä radalla, eli heillä on yksi blokkeri. No, yksi ylimääräinen blokkeri, mutta sitä eivät ole tuomarit näköjään vielä huomanneet, joten olkaamme täällä sitten striimissä ja kotikatsomoissa hetken aikaa. Ehkä ajattelin, että koska meillä jäi se yksi laittamatta, niin laitetaan nyt tähän toiseen ylimääräisiä. Vähän saa ottaa sitten takaisin. Pairat sieltä tästä blokkerin määrästä huolimatta nappaa pisteitä. Nytpä katsotaan, kuka ensimmäisenä ymmärtää radalla ehkä huomaa tämän, että sinisiä siellä vilisee. Vai onko tilanne kuitenkin se, että siellä on vaan jammeri ollut ilman hattua? Ei ole. Joo, kyllä siellä kuusi sinistä paitaa kyllä lasken kentältä. Eli tällä hetkellä pivotille on mennyt hattu ja hän toimii siellä jammerina, Seska Korhonen. Ja erittäin poikkeuksellisesti 5 blokkeria. Kyllä, ja siitä huolimatta tämä jami näyttäisi olevan Pirate'in hallinnassa. Ei haittaa, vaikka on ylimääräisiä esteitä radalla. Mielenkiintoista nähdä tässä jamin päättyessä sitten, että onko Kallion penkki huomannut jo tästä saattettaisiin ehkä jotakin official reviewtä lähteä niin hakemaan. Mutta se olkoon spekulaatiota nyt vielä toistaiseksi. Riverdalella on boksissa hahmo, joka istuu jammeripenkillä ilman hattua. Näyttää siltä, että hän kuitenkin jammerina nyt istuu tätä rangaistusta. Kyllä, ja jammerihattu löytyy tuosta radan ulkopuolelta hyljättynä. Että hän luultavasti nappaa sen siitä sitten, kun sen aika tulee. Siihen päättyy tämä jami juuri, kun Riverdalen jammeri pääsee ulos boksista. Ja kyllä, sieltä otetaan Kalliolta timeouttia. Ja jos tämä ei liity tähän blokkeritilanteeseen, niin ihmettelen suuresti, mutta Kallion coachi Riina siellä pyytää official reviewtä. Nyt jos tässä syntyy mitään epävarmuutta, niin videolta näkisi kyllä sitten oikean tilanteen. Kyllä. Siellä nyt sitten tuomarit sekä toimitsijat joukkueiden valmentajien kanssa selvittelevät, että mikä tilanne oli tässä edellisessä jamissa. Mm. Ehkä tässä pelissä voidaan jälleen, nytten voi olla, että tässä tulee vielä. Niin, totta, tässä on periodi päässyt ihan huomaamatta myöskin nollalle sekunnille. Kyllä.
Mutta tällä hetkellä pistetilanne on siis Kalliolle 286 ja Riverdale 84 edellistä jaamista, huolimatta siitä, että siellä oli tosiaan 5 Riverdalen blokkeria, niin Kallio onnistui keräämään vielä 20 pistettä lisää itselleen. Ja nyt on helposti laskettava pisteero 202 pistettä Kallion hyväksi. Upeeta. Helppoa matikkaa. Arvostamme. Ehkä tähän väliin voidaan miettiä sitä, että tosiaan mitään eroa näissä periodeissa oli, että tosiaan ensimmäinen oli aika tasainen, kunnes Joo. sitten tuli tämä ratkaiseva käänne Kallion pelaamisessa. Kyllä, joo, Kallio näytti siltä, että se heidän toka timeoutti toimi nyt tähän pieneen penaltikierteeseen, mikä Kalliolla siellä ihan ekan jamin alussa oli, ja saivat peliänsä enemmän kasaan kuin taas sitten Riverdalella. Varsinkin näitä jammeripenalteja sieltä ekan erän lopusta alkoi kerääntyä ja sama meininki vähän jatkuu nyt sitten vielä tässä tokassa periodissa. Kyllä Riverdalella ehkä juuri nämä niin kuin penaltiongelmat oli ehkä niin kuin, tai ainakin iso osa tätä ratkaisevaa tekijää. Täytyy sanoa, että Kallio erittäin tehokkaasti hyödynsi tätä pakan pelaamista tässä nyt tokalla periodilla ainakin, eli siellä oli pitkää pakkaa Riverdale siellä etupakassa, joutui usein out of playhin Kallio jammeria pidellessään, kun taas Kalliolla vahva seinä sit siellä takana ja erittäin aktiivinen kierrätys. Ehkä ovat sitten niitä tekijöitä, mitkä tämän pelin ovat ratkaisseet nyt Kallion hyväksi. Niinpä. Siellä on ihana piiri Kallion joukkueella tuolla penkkialueella. Ja eikös niin, että tästä nyt näyttää tulevan Kallion ensimmäinen voitto tähän SM-sarjaan kauteen? Kyllä, edellinen oli Tamperetta vastaan joulukuussa ja sen Tampere vei, mutta tästä aukesi voittotili nytten Kalliolle tähän sarjaan. Riverdalella on vielä tämän jälkeen vastassa Tampere, joka taitaa olla tällä hetkellä sarjassa kakkosena. Pahoittelemme asiavirheitä. Ne ovat kaikki minun omiani. Melko pitkää pohdintaa saa aikaiseksi tämä official review tuolla. Toisaalta ehkä tämä tilanne on tässä vaiheessa, kun peli on jo päätynyt, niin mitä siinä olisi voitu niin tehdä, että olisiko, jos tämä olisi tapahtunut keskellä peliä, niin sittenhän siitä olisi tullut joukkojen kapteenille rangaistus. Kyllä. Ylimääräisen pelaajan fieldaamisesta. Ja sieltä saatiin final score nyt näkyviin pistetaululle. Eli Riverdale Rollers 84 ja Kallio Rolling Rainbowlle voitto 286 pistettä. Hieno peli molemmilta joukkueilta. Joo. Kiitokset molemmille joukkueille tästä hienosta mittelöstä, mitä päästiin todistamaan tänään Pasilassa. Seuraavat SM-sarjan pelithän käydään samassa osoitteessa sitten tuossa maaliskuun alussa. Kyllä, myös Kallion järjestämänä. 4.3. täällä lauantaina sitten kohtaavat Kallio vastaan Helsinki ja anteeksi, miksi unohdan kaikki faktat heti, kun niitä pitäisi luetella. Ja
Erittäin suuri kiitos myös kaikille. Se taitaa itse asiassa olla se Riverdale-Tampere-peli. Niin, Riverdale-Tampere taisi olla siellä vielä käymättä. Isot kiitokset joukkueiden lisäksi totta kai meidän tuomareille, toimitsijoille, vapaaehtoisille, ensiapuhenkilöstölle, Verso, VG, Cafeelle. Kyllä, ja uskomattomalle striimaajallemme, Kerberokselle. Ehdottomasti. Isot uploadit täältä. Taputtaisimme, jos meillä olisi kaksi. Voidaan taputtaa yhdessä. Meillä on käsimikrofonit täällä, mutta ehkä tästä kuuluu. Pahoittelut myös, jos tämä nyt teki jotain omituista näille äänitasoille tämä taputus. Joo, kyllä. Ja anteeksi, mahdollinen misofonia. Kiitos tosiaan kaikille. Kiitos kanssa juontajalleni. Kiitos, Vattu Vimma Mäyrä. Pasilla täältä. Over and out. Kuittaa ja kiittää. Kiitos, hei.